mulla oli semmoinen matematiikan opettaja kuin Leo Vesimäki. Ja Leo oli merkittävä tietysti, että hän oli mukava opettaja, hauska mies, hyvä matematiikan opettaja, mutta myös sen takia, että alemmilla luokilla mulle oli opettanut matematiikkaa Leon vaimo Miri Vesimäki. Ja nämä Miri ja Leo muodosti sillä paikkakunnalla semmoisen matematiikan ihanan kaaren, joka alkoi sieltä alaluokilta ja päättyi sinne lukioon. Eli Miri valmensi ja Leo sitten jatko lukioluokilla matematiikan opettamista. Hassu on se, että vaikka mä tykkäsin kovasti molemmista ja nautin heidän tunneistaan, niin kumpikaan ei pystynyt tekemään musta matemaatikkoa. Eli mä olin aina matematiikassa huono. Mä muistan noi esimerkiksi, se oli joku prosenttilasku tai joku tällainen, jota Miri mulle opetti, niin mä olin ihan epätoivon, ja kun mä oon aina ollut aika syttyvä ja kiihkeä, niin mä suurin piirtein kotona makasin lattialla ja huusin tuskaa, niin kun mä en osannut ymmärtää, että miten ne prosenttilaskut tehdään. Mutta jotenkin mä siitä selvisin, koska sitten kun mä kävin sitä lukiota, niin Leo sanoi mulle jo niin kuin 1,5 vuotta ennen ylioppilaskirjoituksia, että anna olla, että sun ei tarvitse matematiikkaa kirjoittaa.